G-Fordistaan se kaikki alkoi, kun Gert Wrede perusti Kaisaniemen kadulle autoliikkeen ja myi parissa vuodessa jo 500 vaunua. Agronomi Gertin alkuperäinen uravalinta ei välttämättä ollut kuitenkaan autokauppias. Venäjän vallankumouksen melskeissä omaisuutta jäi uuden rajan taakse. Velat jäivät ja maatila meni velkoihin. Kiinnostus moottoreihin vei Gertin varsin uuden toimialan ilmailun pariin. Hän toimi muun muassa tähystäjänä Suomen ilmavoimien ensimmäisessä lentokoneessa. Ensimmäisiä olivat myös ne ilmakuvat Helsingistä, joita Gert kamerallaan tallensi. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen 20-luvulla Wrede nähtiin aina Amerikassa ja Australiassa asti. Ja saattoipa suurkaupungeilla olla hyvinkin kirjaimellinen merkitys hänen lähitulevaisuuteensa. Suomeen palattuaan Wrede sitten avasi veljensä kannustamana menestyksekkään autoliikkeen sekä amerikkalaismitat täyttävän 1600 neliön huoltokorjaamon. Harrastuksenaan autokauppias ajoi muun muassa rallia, aina Monte Carloa myöten. 30-luvulla liike siirtyi Mannerheimin tielle nykyistä Forumia vastapäätä ja yritys laajensi toimintaansa vilkkaaseen Sortavalaan. 30-luvulla myös perustettiin Pohjoismaiden siihen asti suurin autokorjaamo Vallilaan, joka työllisti yli 200 henkilöä. Vaaran vuodet eivät pysäyttäneet yhtiön toimintaa. Armeijalle luovutettiin muun muassa hinausauto ja yritys toimitti varaosia pääesikunnalle ja rintamalle. '50-luvulla mentiin Mossella. Autoja sai ainoastaan idästä ja metroauto halusi tehdä kauppaa. 55 alkoi yrityksen historiassa niin sanottu Mosse-kausi. Moskovitsin lisäksi valikoimaan tulivat myös Volga, Popeda ja muutama Tsaikkakin. 60-luvulla autokauppa vapautui ja metroauto alkoi edustaa ainoastaan GM-merkkejä. Gert Wreden edesmentyä Gustav Wrede siirtyi yhtiön toimitusjohtajaksi 1966. Isältä pojalle siirtyi myös kiinnostus moottoriurheiluun. Metroauto muutti 42 toimivuoden jälkeen Hakaniemeen ja merkkivalikoima kasvoi. 70-luvulla dollari koki kovia. Alkoi jenkkiautojen myyntibuumi, joka jatkui aina vuoteen 1982 asti. Mikael Wreden aika metroautossa alkoi 1981. Kiinnostus valokuvaukseen ja moottoriurheiluun siirtyi jo 3. polveen. 80-luvulla yritys muutti asteittain Viikkiin. Vuonna 1987 metroauto oli edelleen yksi autokauppa pääkaupunkiseudulla. Sitten alkoi muutos. Amerikkalaiset autot olivat taas haluttuja. Kun vuonna 1986 myytiin 19 jenkkirautaan, niin 4 vuotta myöhemmin luku oli 1790. Liikevaihto ja henkilökunta kasvoivat parissa vuodessa 3-kertaisiksi. Ja Viikin autotalo sai seurakseen 5 uutta liikettä, muun muassa Amerikan kaaroihin keskittyneen Koskelon autotalon Espooseen. 90-luvulla metroauto oli muun muassa Venäjän suurin GM-kauppias 2 Pietarin liikkeellään. Tällöin tuoteperheeseen kurvasi myös Subaru. Ja toimipisteiden määrä kasvoi jälleen Turussa ja Tampereella. Vuosituhannen vaihteessa metroauton perheeseen liittyi Tukholman alueelta 3 Saab Opel Chevrolet autoliikettä. Syntyi Svenska Bil. Mukaan tuli myös amerikkalaisten autojen varaosiin perehtynyt Klintberg & Way. Vuonna 2001 tuotevalikoimaan liittyi Skoda, jonka suurin kauppias Suomessa metroauto tänään on. Vuotta myöhemmin avattiin Metroauto Airport. Ruotsin merkitys kasvoi edelleen, kun Svenska Bil laajeni Tukholman pohjoispuolelle ja myös Göteborgiin avattiin liike. 3.5.2004 oli tärkeä päivä konsernille. Tuolloin Toyota Center aloitti 4 autotalolla Tukholmassa. Mikael Wrede menehtyi yllättäen vuonna 2007.
Metroauton johdossa hän oli 26 menestyksekästä vuotta. Mikin aikana yritys kasvoi 1 autotalon ja 7,4 miljoonan euron yrityksestä 24 toimipisteen ja 530 miljoonan euron konserniksi. Mikin poismenon jälkeen Metroauton konsernin johtoon tuli Satu Vrede. Vuonna 2008 avattiin Ruotsissa 5. Toyota Center Eskilstunassa. Ja pitkäaikainen tavoite myydä Toyotaa myös Suomessa toteutui 2009. Samana vuonna perustettiin Tukholmaan ja Göteborgiin Mekonomen Bil Liv-korjaamo- ja myymäläketju, jossa yhdistyivät huolto- ja tarvikemyyntipalvelut aivan uudella tavalla. Kesällä 2009 Metroauton merkkivalikoimiin Tampereella ja Turussa tulivat Mazda, Jaguar ja Land Rover. Nissan myynti alkoi Metroauto Tikkurilassa joulukuussa. Kansainvälistyminen otti aimo-askeleen, kun tytäryhtiö Klintberg Feistä tuli Euroopan laajuinen varaosatoimittaja. Tänä vuonna Metroauto-konsernin kasvu jatkuu. Svenska Bilin uusi autotalo Tukholman Smistassa uusine tuotemerkkeineen on siitä tuore esimerkki. Kasvavan perheyrityksen osaava henkilökunta ja 14 automerkkiä takaavat sen, että asiakkaiden tarpeisiin vastataan. Hej! Välkomna till Toyota Center Metroauto. Just nu befinner vi oss i Kungens Kurva. Det är en av 5 anläggningar som vi har i Sverige som bedriver handel med Toyota. Vi är också en del av Metroauto-familjen. Välkomna! Hej och välkomna till Klintberg Way, Europas största grossist av amerikanska reservdelar och tillbehör. Välkommen till Svenska Bil. Svenska Bil finns i Stockholm och Göteborg. Svenska Bil säljer Saab, Opel och Chevrolet. Men vad som är extra spännande är att vi snart börjar med Nissan, Kia och Mitsubishi. Hej allihopa! Mycket varmt välkomna till Opel Center här i Smista utanför Stockholm. Välkommen till Svenska Bil Smista, Stockholm. Hej och välkommen till Mekonomen i Akalla, butik och verkstad. Vi är en av 6 butiker i Sverige. Tervetuloa Metroautoon, Airport Tikkurilaan. Tervetuloa Metroauto Viikkiin. Tervetuloa Toyota Airporttiin. Tervetuloa Metroauto Kallion Cityhuoltoon. Tervetuloa Metroautoon Turkuun. Tervetuloa Toyota Itäkeskukseen. Tervetuloa Metroauto Hatanpäälle Tampereelle. Tervetuloa Metroauto Espooseen. Tervetuloa maailman pohjoisimpaan Metroautoon Tampereelle, Lielahteen. Asiakkaista ja ympäristöstä välittäminen ovat laadukkaiden tuotteiden ohella konsernin menestyksen tukipilareita. Metroauto on kulkenut menestyksekkäästi Gert Vreden viitoittamalla tiellä jo 85 vuotta. Tänään konserni on vahvasti kehittyvä autoalan osaaja Suomessa ja Ruotsissa, joka pitää huolta asiakkaistaan ja asiakkaat pitävät huolta siitä. Harva yritys voi sanoa yhtä sananmukaisesti olevansa yhtä suurta perhettä. Hello again. I've been a car dealer all my life, and the last 5 years I've been working with Metroauto. And I have to tell you, it's good to work with a company that's been around for 85 years. Try it, you might like it.